Joo. Tervetuloa taas jälleen Traktorin koppiin. Tämä onkin... Joo, kiva. Tänään ajetaan maata, mutta se ei ole tämä videon pointti, että tänään on vähän erilaista videota. Ei nyt täysin erilaista videota luvassa, mutta tänään mä vähän esittelen tätä värkkäämistä, mitä mä oon tänne Kasiasen koppiin tehnyt, ja sitten erilainen musiikkivideo. Tai musiikkivideo on periaatteessa samanlainen, mutta erityinen musiikkivalinta, ja varmaan sillä lailla vähän mielipiteitä jakava on tämä musiikkivalinta, mutta ajattelin, että kokeilen vielä jotakin vähän erilaista, että jos se virkistäisi vähän mieltä tähän tekemiseen taas, että jos aivan niin, sanotaanko samanlaista, se vähän rupeaa käymään semmoiseksi niin kuin oravan pyöräksi sekin homma sitten, että nämä videoiden tekeminen on aina saman näköistä hommaa tekee. Mutta odotanpa, että nyt tulee tuohon kaivurin kohdalle oikein laitettua tuon kärry. Tosiaan, niin minä olen tänne Kasiasen koppiin jo kesäkuussa asentanut tämmöisen, ensimmäisen kerran asentanut tiedonkeruujärjestelmä, eli tämä on tämmönen Raspberry Pi tietokone tuossa muovikotelossa asustelee ja näyttö asennettuna tuohon alapuolelle tuohon jalakoihin. Niin tämä kerää traktorin kanväylästä dataa ja sitten tunnistaa työtehtävän, mitä suoritetaan, eli mulla on täällä kamera, täällä mä en tiedä näettekö te sitä tuon lällärin takkaan, mutta tuolla on tommonen pieni webbikamera, mikä kahtoo tuonne taaksepäin ja tunnistaa että siellä on musta erttikärry perässä. Tämä on niinku pohjautuu semmosiin niinku ryhmä- ja opinnäytetyöhön, mikä minä olen konetekniikan insinööriä koulussa suorittanut semmosella opiskelijaryhmällä, mihin kuuluu minä, Jesse, Luna ja Oskari. Kiitoksia heille tästä kanssa, että kuuluu heillekin tästä krediitit tästä työstä, mitä tässä nyt on tehty, mutta tämä datankeruujärjestelmä ja se, miten se serverin kanssa ja näiden kanssa kommunikoi, niin nyt on sitten omaa työtä ihan pelkästään. Tämä on nyt kanväylän lukemista, eli tämmönen nopea kertaus, jos ei ole kanväylä tuttu, niin traktori ja muutenkin modernia ajoneuvojen tämä tietokoneet ja osat niin kommunikoivat keskenään semmoisella kanväylällä tai kanbussilla, ja siellä niin kuin menee siellä kanväylässä kaksi johtua, kan high ja kan low, ja niissä johoissa menee bittejä. Ne menee semmosena, niin että jos se menisi se signaali, niin se menisi tämän muotoisena signaali. Mä ehkä liitän jonkun kuvaan tuon, mun sormipiirustus ei välttämättä niin vakuuta. Ja niistä biteistä pystytään muodostamaan viestejä, ja näin ne traktorin esimerkiksi laitteet, eli moottori kommunikoi ajotietokoneelle. Tämmöinen nopea kertaus. Ja toisin kuin autoissa, niin traktoreissa ja muissakin työkoneissa, pränikkäsilippurin muuten, niin se on standardisoitu se kanväylä. Eli se tarkoittaa, että se kommunikoi tietyllä tavalla, ja se tarkoittaa, että se on vähän helpompaa lukea. Ja sitä me nyt tehdään tänään täällä Kasiasen kanssa. Tai minä olen tehnyt nyt 2 päivää ja olen saanut tähän vikakoodejakin aikaiseksi, mutta nyt minä sain tämän toimimaan, mikä on ihan mukavaa. Niin Kasiasen takkaa, niin täällä näkyy nämä 2 piuhaa, millä se kommunikoi. Ja sinne me mennään näillä sörkkimään tällä tietokoneella, mikä on Raspberry Pi. Ja liitännäinen kanhattu siihen, niin mikä tarvitaan näiden lukemiseen, tämän kanväylän lukemiseen. Niin näillä me saadaan tältä niin traktori kanväylästä, mikä dumppaa kaiken tiedon sinne, niin jotakin hyödyllistä tietoa irti. Ja tässä on esimerkki siitä, että mitä siellä kulkee siellä traktorin kanväylässä. Se on heksakielellä kirjoitettua. Ja tuommoisenahan se ei tarkoita kellekään yhtään mitään. Ja se tarvii semmoista, voisi sanoa, että sanakirjaa, että osaa tulkita. Tietyt jutut on määritelty standardissa, kuten esimerkiksi niin kuin polttoainevirtaus ja kierrosnopeus, mikä pitää olla standardin mukaisia. Mutta esimerkiksi paljon tietoa, mitkä niin kuin voisi olla hyödyllisiä, kuten Valtralla on tämä nostolaitteiden kuormitus, niin se on niin kuin niiden saa käyttää omaa siihen, niin ja se on semmoinen, että siihen ei ole semmoista julkista sanakirjaa saatavilla, ja siihen pitää olla omat tiedot sitten, mitkä ovat yleensä hyvin salassa pidettyjä. Tervetuloa 7718 se lattialle. Täällä vasta paskasta onkin kylvötöiltä, niin täällä lattia-alareunassa, niin täältä löytyy tämmösiä pistokkeita. Nämä on J1939 pistokkeita.
Ja näissä nämä 2 pinniä tuossa sormeni päässä, niin nämä on ne kanväylän pinnit ja ne on tärkeimmät, mitä niinku pitää olla. Ja tuolla 8S ja 9S, mitkä täältä pihasta löytyy, niin olen pistänyt merkille, että sieltä löytyy tuollainen pistoke, mutta siellä ei ole niitä kanväylän piuhoja. Ja se on huono homma. Se tarkoittaa, että se on valmistaja omille diagnostiikkatyökaluille tarkoitettu se pistoke. Ja se tarkoittaa, että sieltä me ei saa mitään hyödyllistä irti, koska me emme ole valmistajia eikä meillä ole heidän diagnostiikkatyökalujaan. Näytetään, miten tää toimii. Eli traktori lyötiin kääntiin ja mä lyön tätä näppäimistöstä, mikä mulla täällä on, niin tuohon kantumpin päälle, niin nyt siellä näkyykö, siellä rupeaa virtaamaan. Tuolla menee kaikki dataa, mitä tällä traktorissa liikkuu, eli siellä menee polttoainevirtaukset, kierrosluvut, siellä menee käskyt, mitkä menee niinku, jos mä täällä vaikka ruuvaisin radiota isommalle, niin sekin näkyy tuolla noin. Siellä menee aivan kaikki tuolla noin nyt meillä näkyvissä. Ja niin kuin voidaan todeta, niin meitähän tuolla tiedolla ei muuten yhtään mitään, koska no, meillä ei ole sitä käännöskirjaa tossa vielä, mutta mä kokeilin, jos mä saisin sen vielä toimimaan, että nähdään polttoainevirtaus, niin se olisi aika jees. Mä nyt asesin tämän traktorin, tämä minun järjestelmäni tänne, näen täällä tämmönen tietokone komeassa hyviasennetusrasiassa ja johtoja aivan pirusti menee täällä näin. Mä en tiedä näettekö te tuosta noin, mutta esimerkiksi nyt se tällä hetkellä, niin jos kaasua vähän annetaan, niin jäljittää polttoaineen kulutusta tästä traktorista ja sitä, että mikä työtehtävä, eli musta ertti. Joo, sori, tulee nyt videota puhelimella, kun ei ole kuvausvälineet mukana. Mä en tiedä mihin kohtaan videota tää tulee, mutta mä näitä monena päivänä on kuvaillut näitä pätkiä. Niin tässä meillä näkyy, että tämä kamera on kuva ylös alasin, mutta se näkee, että siellä on kauha. Niin jos me otamme sen kamera täältä näin ja me vaihdamme sen katsomaan tuota peräkärryä noin, niin se vaihtaa sen tuonne mustaan erttiin. Eli se tunnistaa tuolla itse tätä nyt, että mikä työkone on kameran kuvassa, mutta se todennäköisesti ei tunnista, että mä pistän tuohon takaisin. Niin mä veikkaan, että se ei tunnista tuon varjon takia tätä kauhaa enää. Joo, sitä se ei saa. Ja no, tunnisti se nytkin, että siellä on se kauha. Se on vähän... Se vaatis vähän kouluttamista tuo järjestelmä vielä, eli se toimii sillä lailla, että sä itse koulutat sen, eli katsot kuvia tai laitat ton nauhoittamaan, niin se ottaa satunnaisesti kuvia tällä eri vaiheessa tätä tekemistä. Mutta nyt, koska tää on tämmöistä testailua, niin mä en oo ottanut oikeesti ehkä 20 kuvaa per niinku työtehtävä, vaikka todellisuudessa niitä saisi ottaa monta sataa, että tulisi konenäöstä niinku tehokas. Se sitten kerää tätä dataa täältä näin niin tämmöiseen nettisivuille, mihin minä olen tehnyt serverille ja otetaanpa nyt vaikka tuo, no tänä aamuna ollaan ajettu tämä reitti, mutta katsotaanpa eilinen päivä vaikka mikä oli, no 25. päivä just ihan tuo päivämäärä sanoa, että mikä on 25.8. ja 8S me silloinkin ajettiin, jos me piirretään kepsi tänne näin, niin me nähdään, että mitä reittejä pitkin me ollaan ajeltu täällä näin, että ollaan tultu hallilta ja sitten työmaalle ja kierretty lasteja ja menty takaisin hallille jossakin vaiheessa. Sitten me nähdään, jos me katsotaan vaikkapa, että polttoainetta, että missä on kulunut, niin se nyt lattaa hetken aikaa tuo. Tulee tietoa aika paljon tuohon ruudulle kohta noin tähän. Noin. Se näyttää näitä lohkoja ja tieverkosta, että missä on mennyt minkäkin verran polttoainetta. Ja se on tämä tietokone muuten, mikä on tuo Raspberry Pi, ei ole oikein tähän nettisurffailuun suunniteltu, niin se on vähän hittaan puolella se, että se nettisivussa tämä näin. Se on tuo Koivukallion tie vaikka. Ei. Tuosta tuo noin. Eli esimerkiksi tässä näkyy tämä lämpökartta nyt tästä työmaa-alueelta ollaan liikuttu, niin täällä näkyy risteysalueella, niin se on enemmän käyttänyt polttoainetta tuossa esimerkiksi. Sitten tätä väliä ollaan sahattu paljon, niin tähän se on kerännyt polttoaineen kulutusta. Mutta täällä missä ollaan vain kerran ajettu, niin täällä on pieniä sinisiä pisteitä, niin näkyy, että tuossa tienpätkällä ei paljon polttoainetta tule käyteltyä. Niin